2 päivää vanha tarina. Kerran oltiin tultu erääseen miljoonakaupunkiin. Olimme työryhmän kanssa esittämässä Telemannin Orfeusta Tampere-talolla, ja edellisenä iltana oli kenraaliharjoitus tasan samassa paikassa, melkein samaan vuorokauden aikaan, ja se oli vasta tiistai. Pitkän ja huurteisen karaokeillan jälkeen täytyi aikaisin iltapäivän koitteessa olla laulukunnossa, ääni avattuna ennen maskeeraushuoneen piinapenkkiä. Siellä konserttimestari ilmestyi kuin Jeesus neitsyt Marjasta sanoen: "Pistäkäähän pojat partituurit pöytään." Mutta Yhrellä ei ollutkaan partituuria, vaan hän iski 2 taideyliopiston kangaskassia pöytään. Maskeeraussuunnittelija huomasi kassit ja komensi: "Tenori, kassit pois pöydältä!" Maskeerausmenojen jälkeen tenori pysäytettiin käytävällä ja vietiin orkesterimonttuun. Kapellimestari kysyi: "Perustelkaa tekonne, tai ette tule enää ikinä laulamaan yläseetä." Tenori vastasi: "Herra kapellimestari, olemme eilen lähteneet kohti Tamperetta pendoliinolla kellon osoittaessa 10 ja 24. Eikä minulla sillä hetkellä ollut partituuria kummassakaan kassissa, mutta toivon, että ymmärrätte täysin vilpittömän selitykseni." Näin sanoen tenori aloitti kertomuksensa. "Katsokaas, herra kapellimestari, kun näin molempien kassien ensimmäiset T-kirjaimet, tulee mieleeni Orfeuksen aaria kuolemasta, jossa lauletaan sana toot. Kun lasken yhteen kaikki kirjaimet yhdestä kassista, ilman kouluja ylistävää etuliitettä, saan tulokseksi 11. Yhtä paljon kuin aariassa on toot-sanoja. Ja siitä muistan myös, että 3 korkeakoulua hyväksyivät idean taideyliopistosta 11 kuukautena, eli marraskuussa, anno 2011. Kun näin kassin sanan taide, tulee mieleeni oopperan päähenkilö, taiteilija Orfeus. Kun näin sanan yli, tulee mieleeni Oraasian ylemmyys muita kohtaan sekä Tsefiisan ja nymfien yliluonnollisuus. Kun näen sanan opisto, mieleeni tulee Ismeene, joka on joskus saattanut käydä Jongun opistokurssin. Kun näen sanan pisto, tulee mieleeni Askalaksin pistävä katse. Kun näen sanan tai, tulee mieleeni Oiridiiken epävarmuus. Kun näen sanan to, tulee mieleeni torstaiset joogasessiot Oirimedeen kanssa. Kun näen toisen kassin lattialla, alempana kuin toisen kassin, muistan Orfeuksen kulkevan Manalaan Pluton luokse. Ja kun näen kassien kirjaimet A, D ja E, tulevat mieleeni äärimmäisen tärkeät sävelet, joita täytyy eritoten lähes jokaisessa resitatiivissa laulaa. Kangaskassien kaikki kirjaimet ynnättynä on 28. Yhtä monta kuin on meidän Aapiskirjan aakkoslaulussa aakkosia. Kuten huomaatte, herra kapellimestari, nämä 2 taideyliopiston kangaskassia ovat minulle libretto, partituuri, synopsis, aapinen sekä taideyliopiston historiikki. Ja tämä tarina ei ole epätosi.